No niin, morjesta, se on Andreas täällä taas tänään. Ja me ollaan tällä hetkellä Lahen Myllysaaressa, Lahen purjehdusseuran saaressa. Mulla on tässä vieressä mun tämänhetkinen valmentaja ja tässä toinen valmentaja, eli Juho ja Kimi. Kummatkin on ihan Lahen purjehdusseuran miehiä. Miten meikä lähti tähän harrastukseen mukaan on periaatteessa näiden äijien kautta. Eli siis osa mun hyvistä kavereista purjehtii ja sitä kautta mä kiinnostuin tästä lajista. Ja siis mä oon nyt 2 kertaa käynyt vesillä ja ihan huippumeininki. Niin tänään me ajateltiin vähän teille kuvata, että minkälaista se mun meininki on. Tyyntä on. Nyt tulee vähän värettä. Tuolla vähän tuulee ehkä pikkasen kovempaa mitä viime kerroin, niin saa nähdä et ryssinkö, mut hei, viihdettä teille. Me ollaan käyty Andreaksen kanssa 2 kertaa vesillä ennen tätä. Molemmat kerrat ollut tosi nopeita. Saa nähdä mitä tästä tulee, että täällä on 4 kertaa kovempi tuuli kuin aikaisemmin. Se voi olla, että tukka kastuu. Kyllä salee. Varma kaatuminen. Älä. No niin, eli Juho on siis ribissä. Eli kumiveneessä. Ja mä vedän tää laaserilla siinä ja ne seuraa mua ja vähän tarkkailee ja neuvoo mua, että mitä mun pitää tehdä ja mitä me tehdään ylipäätänsäkin. Mut Kimi, nuorisotoiminnan puheenjohtajan asemassa oleva kaveri, viettää tän kerran kuitenkin toimistossa. Kiitos Kimi, kun olit mukana. No niin, hei, ei muuta sitten kun mennään vaan ja laitetaan vene vesille ja enköhän mäkin tästä taida kastua. Ja mulla on muuten siis, mulla on tässä märkäpuku alla ja sitten mulla on Henry Lloydilta tämmöset haalarit. Takkikin löytyy, se olisi tollanen siisti takki, mutta tällä hetkellä tällä kelillä sitä ei tarvii, joten me mennään ihan näillä vehkeillä mitä tästä löytyy ja sitten vielä liivit päälle ja eiköhän se oo siinä. Ja poika. Mä kokeilen pystyykö purjehtimaan. Susta ajamaan. Mä voin ottaa pidemmän. Ei muuta kuin kova ajo. Henga, persettä ulos kunnolla. Ota pinnan päästä kiinni. Persettä ulos vaan, pidä sama suunta, niin mennä noin hyvä. Vähän voit kiristää puuttiin. Hyvä, roiku. Hyvä. Roiku, kaikki ulos, käsi ulos. Hyvä. Mennä Venda, muista vauhtia eka, hyvä. Just noin. Mukkulaa kohti. Se ei saa lepattaa se purje, niin vedä perätimestä. Vedä Venda! Kiristä purjetta ja vedä Venda tonne tuuleen. Aja vähän alemmas! Aja alemmas! Vielä alemmas! Nyt on hyvä! Pidä suunta! Kato merkki! Kohti oranssia merkkiä! Hyvä! Suunta alemmas! Oja alemmas! Hyvä! Roiku! Kädet kiinni. Laittakaa mut kotona! Mitä siinä kävi? Vähän lipes jalat. Kyllä siinä sellaista taisi käydä, että pitää tiukkana kuitenkin keskivartalo, kun on tuo hengausrämmeissä kiinni. Sä oot hengästynyt. Onks tää urheiluaika? Tää on oikeesti. Tiedättekö te muu äpsit on ihan hapoilla tässä. Mut ei hyvänäköistä meininkiä. Se oli Andreaksen 3. kerta vesillä. Ikinä ei oo tullut näin kovaa. Tää on semmonen 6 metriä sekunnissa. Eli tää ei oo kova tuuli, mutta on aloittelijalle tää on tosi kova tuuli. Akku, miten sä selität tän? Siis tämähän on oikeesti ihan unelmatilanne. Että tämmöiseen pitää pyrkiä. Oikeesti. Hyvä minä. Mä en voi muuta kuin omaa hattua nostaa. Mä voin näyttää nyt Ankkukin on tässä näin, niin mä voin näyttää nyt miten toi vene nostaa pystyyn. Lähdetään painaa vähän kölistä alaspäin. Purje nousee koko ajan tuolla. No, sitten.
Näin. Purje tähän kaipasi pian putsausta ja hyvää takkuhoitin. Ei tarvii pestä noita purjeita. Lähdetään hakemaan vähän vauhtia, tuli hyvä puuska. Vene on simppeli oppii. Aina aloitetaan pienellä jollalla. Täällä on peräsin, täällä on köysi. No me ei tarvii mitään muuta käyttää kuin näitä kahta. Toisen ohjataan, toisen säädetään tuota purjesta. Tää on helppoa vai mitä Ankku? Helppoa. Juha on tommonen ammattilainen. Mä oon vielä tällainen amatööri. Mut kyllä mustakin ehkä joskus. Ei se taku! Ei se taku! Menette tästä tonne. Noniin! Hypätään! N! Y! T! Nyt! Äijät! Ei mä tarvii pelastaja! Ihan oikein! Jätkät en mä osaa uida. Ei tää on sika kylmää, tuu hakee! Onneksi mulla on kuiva puku päällä. Siinä näitte vähän, että millaista meikän meininki oli tuolla 3. kerralla vesillä. Ja siis oikeesti kiitos Juhalle, että on opettanut mut purjehtimaan ja sit Lahden purjehdusseuralle, että ollaan saatu käyttää tätä saarta täällä ja sitten tietysti näitä kaikkia mitä nyt tähän on tarvinnutkin. Mut ei muuta kuin hei, mulla on vähän kylmä, toi vesi on nimittäin semikylmää vielä, vaikka onkin lämmin. Mut siis tosi hauska laji, äärettömän semmonen, että pääsee kokeilemaan omia rajoja tälleen. Mut ei siinä muuta kuin et suihku. Me lähdetään kohta lämpöiseen suihkuun, mutta ennen sitä, jos jotain alkoi nyt kiinnostaa purjehdus, niin Lahden purjehdusseura, sieltä löytyy nettisivut. Kattokaa sieltä ja tulkaa kokeilemaan tätä lajia, niin kuin Ankku teki. Kannattaa. Meitä on oikeesti, mä meinaan aloittaa tätä jo harrastuksen, tää on niin siistiä. Yes. Tää oli tässä. Kiitos.